Simona Lahtela, Minna Valtakunnallinen, Valkers toimintavastaava. Me kerrotaan teille nyt Valkers on Wheels-hankkeesta, joka on valtakunnallinen Valkers toiminnan ja liikkuvan nuorisotyön kehittämishanke ympäri Suomen. Tässä on kissa. Tämä on vanha puuma. Tämä on autoista ensimmäinen. Nyt meillä on jo niitä 5 liikenteessä. Tulkaa mukaan. Woohoo! Moikka! Mun nimi on Kaisa Lähteenmäki. Tässä on Panteri ja mä oon sen emo. Me ollaan muun muassa poikkeusolojen aikana toimittu sekaisin chattipäivystänä ja kehitetty Valkers-toimintaa Discordissa. Terve! Minä olen Kortelaisen Miikka ja hankekoordinaattorina tässä hankkeessa. Valkers-autoilla me kohdataan nuoria just siellä, missä he viettää aikaa ja tarjotaan heille turvallisia kohtaamisia myös tällaisten poikkeusolosuhteiden aikana. Moi! Kortelaisen Niilo, vielä yksi hankekoordinaattori. Tässä on Romeo, tuossa Leijona, hänen kotinsa. Nämä autot on lähes taas liikenteeseen ja meillähän on vielä vähän reilu pari vuotta hanket jäljellä. Et jos kiinnostaa lähteä mukaan, niin me laitetaan tänne jonnekin lähistölle joku linkki, jos osataan, niin klikkaile sieltä vähän lisätietoa ja hae mukaan, jos kiinnostaa. Nähellään!